Kiitos, että tulitte. Johanna Tikola, Katja Korkkula, Jussi Väänänen, Esete Tutinen, Unna Kippi, Jooni-Maija Hieni ja Anna Halmio. Mahtavaa. Tämä on monella tapaa hirvittävän tärkeä, merkittävä, poikkeuksellinen ilta. Harva tanssitaiteilija saa viettää 30-vuotistaiteilijajuhlansa Suomessa. Ja tänään juhlitaan Aaltokosken 30-vuotistaiteilijajuhlaa. Ja tänään vietetään Navigaatioteoksen ensi-iltaa ja vielä Jeunaisen Mia-esityksen uutta ensi-iltaa Jene Chikasin esittämänä. Tänään on moninkertainen juhlapäivä. Ja nautin tässä roolissani nyt kiittää kaikkia ja toivon, että mä muistan kaikki ehdottoman ensisijaiset ihmiset, mutta tässä on tietysti ehdottomasti, niin kuin Alpon kanssa on monesti puhuttu ja Alpoista halunnut korostaa, että hän ei halua juhlia, ellei voi juhlia työn merkeissä ja nimenomaan taiteilijan juhla on sitä, että muistetaan ja huomioidaan kaikki ne ihmiset, jotka on ollut mukana ja se joukki on aikamoinen. Mutta tänään Navigaatioteoksessa esiintyvät tosiaankin Alpon lisäksi Jussi Jaakonaho, Joonas Kidenius ja kukkusuunnittelijana oli Marja Uusitalo. Ompelijana Sarita. Kalle oli tehnyt valosuunnittelun. Anders Kaals, missä olet? Siellä, lavastus. Ja Jeunaisen Mian valosuunnittelu Tuukka Köyhökunnu, missä nostat ja tosiaankin Jeunaisen Mian tanssi tänään Jene Chikas, joka on kutsuttu Nicaraguasta. Festivaali. Tässä tulee olemaan monenlaisia erilaisia teoksia ja vielä on tulossa niin Magdalena on tulossa Joulin ja vaikka teitä on nähdään täällä näyttämöllä, Ali Alvarkin näkyy täällä jossakin. Ali on siellä jossakin takana. Irakilainen mahtava muusikko tulee esiintymään perjantaina lauantaina ja Ahto Koskitalo esiintyvät ensi viikolla Sykertoteoksessa. Ja tämän illan ja koko ohjelman ja Navigaatioteoksen valmistumisesta ja toteutumista voi kiittää monenlaisia tahoja ja tietysti meidän täytyy aina muistaa meidän rahoittajia, Helsingin kulttuurikeskus, Taiteen edistämiskeskus, Niilo Helanderin säätiö tuki tätä prokkista, Samuel Huberin taidesäätiö ja Alpo sai Suomen kulttuurirahaston taiteilijaapurahan. Lisäksi mukana on Suomi-Nicaragua-seura ja taiteilijat Rauman Puolestaadin Fund. Ja erityiskiitos Aleksanterin teatterille Alpon vierailuresidenssi-taiteilijan koti on täällä. Ja on ollut toimiston koti ja koko komppanin koti on täällä ollut jo monta vuotta. Eli valtavan lämpimät kiitokset Simo ja Saija. Ja tässä alkaa nyt olla kaikki tärkeimmät. Ja itse haluan kiittää Alpoa. Me olemme 3 vuotta ollaan saatu tehdä yhteistyötä ja on ollut aivan valtavan hienoa kulkea tässä mukana. Koko ajan oppii uutta ja koko ajan tapaa mahtavia ihmisiä. Ja ei sitä voi varmaan sen paremmin sanoa kuin, että kiitoksia ja onnea. Ja nyt mä voin luovuttaa puheenvuorot sinulle. Joo, hyvä. Sinun varmaan saattaa käydä sen lähettilään vieressä, kun tulee näyttää.
usealla kiitollinen, että on ollut jatkaa tätä työtä. Täällä on paljon läsnä, täällä on opettajia, Elviä ja Viittaa ja Liivana ja ketä kaikkea täällä on. Ja jotka on kulkenut mukana näiden vuosien ajalta ja mistä on saanut niitä kaikki tanssia ja ketä kaikkea täällä on koko tää. Täällä on paljon sellaisia ihmisiä, joiden kanssa on tehnyt, jotka on yhteistyötä, jotka on auttanut mua tai jotain muuta vastaavaa. Mun mielestä tämä on meidän kaikkien yhteinen niin me kaikki vähän olla iloisia ja juhlia. Eikö niin? Mm-hmm. Ei tämä ole pelkästään minulle, ei kukaan yksin tee yhtään mitään, mikä meidän alalla. Tämä on kyllä työtä ja näin. Nyt sitten navigaatio ja neuvonnasemityöryhmä kiitän ihan intiimisti jossakin tilanteessa tämän jälkeen. Tämä on mahtava porukka. Oli ihan tekemässä työtä. Saatiin maaliin. Hienosti tämä koko projekti. Mutta mä haluaisin tässä nostaa nyt se, kun meillä on Nicaraguan vieras, niin semmoisen asian esille, että me ollaan 20 vuotta tehnyt, mutta 22 vuotta yhteistyötä Nicaraguaan. 94 aloittaminen. Mahtaako täällä olla Tarja Rinne paikalla? Taisi lähtöpuoliainen. Aha, joo. Tarja on pyysi Nicaraguaan. Ja sen ensimmäisen reissun jälkeen 94, niin tämä Neuna Semia on syntynyt nimenomaan sen ensimmäisen matkan vaikutteista. Ja silloin Nicaragua oli hyvin vaikeat ajat 80-luvun lopulla ja vielä 90-luvun alussa. Ja kehitys oli menossa parempaan suuntaan. Mutta kuitenkin niin kun se päällimmäinen, mikä iski siellä niin vasten, niin oli mun mielestä se kurjuus, mikä siellä niin vallitsi. Ja niin jotenkin tuntui siltä, että minkä ihmeen tekemään täällä tanssia tekemässä, että saa jotain muunlaista apua. Ja Suomi Nicaraguahan on pitkään niin ollut yhteistyökumppaita yli 30 vuotta. Mutta tätä kun mä kipuilin siellä, niin sitten yksi tanssija sanoi mulle näin, että jos me olemme köyhiä tai kun me olemme köyhiä, niin tarvitseeko meidän vielä olla henkisesti köyhiä. Ja tämä oli semmoinen mikä kovasti minun tosi kovasti. Ja niin se, että mikä sen taiteen merkitys on ihmiselle ja missä sen paikka on. Se on myös niin kuin kehittyvissä maissa ja samalla tavalla kuin meillä, joilla on kaikkein mahdollista hyvää, meillä on asettaa helvetin hyvin. Ettei se mene niin vaan, että kun sulla on kaikki niin tiedot, niin sä voit selkeästi nauttia taiteesta. Se on näin. Ja minusta on niin aivan ihanaa niin se, että mä saan nyt, mä oon tuntenut Geinerin niin 3,5 vuotta. Ja hän on superlahjakas. Nicaraguassa on paljon lahjakkuutta, lahjakkaita tanssijoita. Ja sitten tuli tämmöinen tilanne, että huomasin tämän lahjakkuuden siellä. Hän oli siinä kahdessa tiloissa 2 teosta, jossa hän oli mukana. Niin on aivan tosi mahtavaa, että hän on ottanut vastaan tämän Neuna Semian ja mä saan ikään kuin nyt luovuttaa sitten sen Nicaraguaan takaisin tämän teoksen, joka on syntynyt nimenomaan siitä vaikutuksesta, että mä oon ollut siellä. Joo. Tietenkin Geineriä haluan kiittää myös ystävyys. Me ollaan ystävystytty ja hän on tosi tärkeä henkilöstö mulle. Ehkä tähän lopuksi vaan semmoinen, että kiitos, että me voimme nostaa malja ja mun ihan työparini, joka kanssa olemme tehneet tässä 3 vuotta töitä, niin että sekin kertoo sitten, että ei jotain homma niin voisi pyöriä eikä toimia, jos ei olisi olevan osaavaa ja ymmärtävää
Ei nostetaan. Ja hippuraa meille kaikille. Hurra. Mä haluan vielä muutamaa kiittää, mä jännitin kaikkia. Maria Pylkönen, ihana työkaveri siellä. Atte Kankkunen, meidän graafinen suunnittelija. On tehnyt kaikki useat julisteet ja esitteet ja kaikki ajetta. Ja Stefan Brever otti valokuvia, hän ei valitettavasti täällä tänään, mutta Alkon mahtava 30-vuotisjuhlavuoden kuva on Stefanin ottama. Ja sitten Aleksanterin teatterin näytelmätekniikka on vielä erityisen lämpimä. Anteeksi, minä en puhu suomea. Yes, I will do it in English. No. Well, no, it's, we have more than 51, maybe 100 people here, so I will do it in English, you know, it takes about. But I mean, I do it, for the audience. No, but ladies and gentlemen, on behalf of Nicaragua, it is a great privilege, pleasure for me to speak at this event. This beautiful summer evening, Somalainen summer evening, this special occasion marking the Colme Jumenta anniversary of this amazing artist. Our dear, the 30th anniversary of your amazing professional life. Estamos aquí celebrando el 30 aniversario de este maravilloso artista, grandioso, extraordinario. Then, I think all of you will agree with me when I say that we have a wonderful performance. Sí, alto. Wow. We're, also dancing tango, marimba, and everything. So it was really amazing. And you, Señor Chicas, we are very proud of you. You, this evening, you represent Nicaragua with such pride, full of energy. Estamos bien orgullosos de eso. A nuestra querida patria de la mejor manera posible. But tonight is yours. As I said, we are marking here the Colme Jumenta anniversary of the amazing professional life. Everybody knows in Finland, in Nicaragua, in any place that you have been, you have been making a lot of contributions. You have been building business, dancing, culture, strengthening friendship and peace for everybody, not only in Nicaragua, but in so many places. Él ha sido un grandísimo artista que ha estado estrechando las relaciones culturales, no solamente con Nicaragua, sino que con una gran cantidad de países. Y la cultura es amistad, es paz, y eso ha sido. So, but I have to say this to you all. You deserve all the recognition. But after watching you dancing the way that you did, I think all of you agree with me that this is still a very young guy. With a lot of energy. So you have to keep teaching and training a lot of more people, the future generation. But you have a lot here and there. And I am telling this, todavía está joven, estoy diciendo, no solamente son
30 años, sino que este hombre tiene parte de ella como vos que te lucís. But I am telling Alpo this because frankly speaking, I hope we will be here again 10 years from now. Why not 20 years from now? Why not 4 years from now? Celebrating Alpo's 70. Sentimental anniversary. Why not? But because of that, dear Alpo, we want you more times in Nicaragua. He has been already 9 times in Nicaragua in addition to many other countries and places. I've been doing so many things, training, teaching, running a lot of projects. So we are waiting for you in Nicaragua, and I am sure in so many other countries. Like the ambassador of Mexico is here. Also, he has been to Mexico, to Bolivia, so many places. And because of that, humbly, on behalf of Nicaragua, my colleagues, Marta Cecilia, René Patricia, and Paula, humbly, please offer this small basket with some souvenirs from Nicaragua, coffee, and some other things. As talking of our appreciation for the great contribution. But let me tell some things, very special. You see, in between this small toy here, that one, this is a huehuense, the Torohuaco. Anyway, this one represents old colonial folklore dancing in Nicaragua. UNESCO Universal Heritage. And we are naming this small one today in Jurono, Alpo Torohuaco Pien. So, we are hoping, le estamos nombrando, entregando esta canasta con estas muestras de Nicaragua, café del Torohuaco, a él, es una cuestión muy simbólica, va from our heart. And we hope next time you and this amazing gentleman, Señor Jainer, you are going to dance the Torohuaco and the Huehuense in the same place, this pipe. So allow me please humbly to offer this on behalf of Nicaragua, talking of our appreciation. And also we have Jainer, venga para acá. And usted también. You know, you have some Malayan, some plata here. You see, you have some maracas. That's it. Next time you know that with this artist that you were playing music, that you give some maracas today. Then. So, and this is for you, Jada. Bring home, a piece of England. This beautiful, amazing country. You know, they have also blue and white. Alpo y así en el mismo color que nuestra bandera. Te lo llevaré con todo el cariño. So, amigos and amigas, la señora, okay. We have also small present for you. You are our angel. You have been so, you see, allow me, you come in, la reina. Amigos, amigas, ladies and gentlemen, Alpo, be sure you will always be in Nicaragua. Patrióticos, señor de la orquesta, thank you so much. Now, please, raise your glasses in honor of amazing artist, dancer, choreographer, an amazing human being. Alpo, all the best to him and to you, dear amigo, querido amigo, para nuestro país. Please, salud. Salud. How you say finish? What else? Thank you so much.
Entre Betuno y Caraguay, Alto Blanca.